No niin, kello on jo 9, niin aloitellaan ja varmistan vielä, että mun ääni kuuluu hyvin. Kyllä kuuluu. Hienoa. Siis oikein hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa mukaan Viexpon webinaariin. Amazon tulee Pohjoismaihin. Erik, god morgon, tallo, välkomna till Viexpos webinarium med rubriken Amazon kommer till Norden. Minun nimeni on Christian Schrey ja mukana myös Viexpolta Katja Jankkens. Keväällä tosiaan niin koronaepidemia pakotti meidät tekemään suuria muutoksia yhteiskunnassamme ja yritysten oli pakko nopeasti sopeutua tähän uuteen arkeen ja digitaalinen kehitys oli nopea. Erilaisia verkkokauppa ja digitaalisia työkaluja luotiin nopeasti mahdollistamaan tavaroiden myyntiä ja olemassa olevat alustat vahvistavat asemansa silloin. Ja uskon, että voimme nyt jo varmuudella sanoa, että digitaikkaamme ansiosta ja yhteiskuntamme ei enää ole sama kuin aiemmin. Sitten elokuun alussa niin Amazon ilmoitti aloittavansa toimintansa Ruotsissa. Tämähän mahdollistaa jopa 4 miljoonan asiakkaan saavuttavuuden globaalisti. Yrityksen arvioidaan hallitsevan muutamassa vuodessa ison osan Ruotsin verkkokaupasta. Amazon on saksalaisen online-kuluttajan ykkösvalinta jo nyt. Eli onko Suomessa odotettavissa samanlainen kehitys? Ja toivomme, että voimme tänään antaa vastauksia näihin ja moniin muihin kysymyksiin. Ja hienoa tosiaan nähdä, että täällä on näin moni liittynyt jo mukaan ja lisää tota liittyy jatkuvasti tähän mukaan. Ohjelma tänään näyttää seuraavalta. Ensin meillä on Genero tässä mukana. Ensin Sebastian kertoo, mikä on Amazon ja mitä tämä käytännössä tarkoittaa. Sen jälkeen Rebekka jatkaa käytännön asioilla ja miten myynnin voi aloittaa Amazonissa. Ja yleisölle tiedoksi, että kysymykset voi mielellään esittää Teamsin chatissa. Frågorna också ställas via Teams-chatten även på svenska. Ja jos näitä kysymyksiä tulee paljon, niin voimme myös jälkikäteen toimittaa kysymykset puhujille ja välittää vastaukset jälkikäteen osallistujille. Ja toivomme tietenkin, että olette myös suoraan yhteydessä Sebastian ja Rebekkaan Generolla, jos tulee kysymyksiä vielä tämän jälkeen. Ja ylimääräisen koinan välttämiseksi toivon, että pidät mikrofonin vaiennettuna ja ylimääräisen kuormituksen välttämiseksi niin pidetään myös kamerat suljettuna webinaarin aikana. Ja webinaarit tosiaan tallennetaan. Eli annan nyt seuraavasti sitten puheenvuoro Sebastianalle. Ole hyvä, Sebastian. No niin, moikka. Terve myös mun puolesta. Mä oon siis Sebastian Östman ja Generon perustajajäsen. Ja sitten mulla on mukana myös täällä Rebekka, eli Rebekka Suttan täällä. Työskentelen Generolla näissä growth hacking tehtävissä ja nyt oon Amazonin maailmassa mukana. Hyvä. Saadaanko me jaettu tässä screenin? Yes. Niin päästään. Joo. No niin. Hyvä, näkyykö esitys hyvin kaikille? Hyvin näkyy. Kyllä näkyy tänne. Loistava. No niin, tänään sitten hypätään suoraan niin kuin asioihin ja Rebekka kertoo, kuten Christian sanoi, vähän enemmän niin kuin käytännön asioista. Ja mulla on tarkoitus käydä läpi vähän niin kuin yleiskuva, mikä Amazon on ja missä kaikissa bisneksissä ne on mukana. Että Amazon on mullistanut aika paljon eri business ja tulee myös tulevaisuudessa mun näkemyksen mukaan tekemään jatkossakin. Joo. Jos ensin lyhyesti niin kuin Generosta, varmaan osalle tuttua, mutta perustin Generoa mun veljen kanssa Rasmus ja kaverin kanssa Juunatan 2009. Ja se mikä on ollut, niin kun, miksi lähdettiin perustaa tämmöinen niin kun toimisto on, että me haluttiin niin kun
Meillä on iso intohimo auttaa yrityksiä niin kuin kasvamaan. Ja meillä on ollut hirveän vaikea niin kuin positioida itsemme, että ollaanko me niin kuin mainostoimisto, markkinointitoimisto, digitoimisto tai markkinointiviestintätoimisto ja niin edelleen. Tässä niin kuin reilu 3-4 vuotta sitten mietittiin tämä uudelleen ja tultiin takaisin siihen meidän niin kuin juuriin, että mistä me lähdettiin. Ja tultiin just siihen, että intohimo kasvuun on se, mikä on meidän juttu. Ja siksi kutsumme nyt itsemme niin kuin The Growth Marketing Company. Ja ollaan alusta lähtien haluttu tarjoamaan tämmöinen niin kuin aika täyden palvelumalli meidän asiakkaille. Ja tarkoittaa just siitä, että ihan niin kuin strategiasta lähtien luovaan suunnitteluun, web-kehitykseen, tech-puoleen ja sitten growth hackingiin. Tällä tavalla pystymme niin kuin tarjoamaan niin kuin tiimille tämmöinen, niin kuin me kutsumme sitä extended growth team niin kuin asiakkaan kanssa, että rakennetaan se tiimi vahvasti yhdessä asiakkaan kanssa. Jees, mennään sitten tähän Amazoniin. Ja jos katsoo ensin tässä, että missä kaikissa bisneksessä Amazon on mukana, niin kuten mä sanoin tuossa, ne on mullistanut aika paljon eri aloja. Ja jos katsoo vaan esimerkiksi toi Amazon Web Services, niin ne on niin kuin maailmaan johtava myös siinä Microsoftin kanssa. Sitten myös ne, oliko se 2018, jos muistan oikein, niin ne osti Whole Foods Market ja tullut vahvasti mukaan siihen niin kuin päivittäistavarakauppaan myös. Tosi vahva on, tai niin kuin kaikessa mihin ne on lähtenyt mukaan, niin ne on onnistunut. Mä kuuntelin yksi podcastia tässä pari viikkoa sitten, että sanoi siinä, että tuntuu siltä, että Amazon ei voi niin kuin tehdä virheitä. Ja se on totta kai aika niin kuin, kuulostaa aika pelottavalta, mutta kun ne on niin isoja tällä hetkellä, niin ne on paljon resursseja laittaa. Tänään tullaan sitten puhumaan tästä niin kuin Amazon verkkokauppa tai marketplace liiketoiminnasta. Ja jos miettii sitä, että mikä on Amazonin kilpailuetu, niin se on kolme tekijää. Siinä on alhaiset hinnat, laaja valikoima ja nopea toimitus. Nämä kaksi ensimmäiset on asioita, mitä ne varmasti niin kuin heti alusta lähtien saa hyvin tähän myös Pohjoismaihin. Se, mikä on vähän haastavampi niille, on tämä nopea toimitus täällä Pohjoismaissa. Kyllä ne varmaan ratkeaa sitä, mutta ei se tapahdu yön yli, että sä saat niin kuin saman päivän toimitukset niin kuin Helsinkiin esimerkiksi tai Vaasaan. Amazon niin kuin verkkokauppabisneks, siinä on niin kuin sekä B2B että B2C puoli, ja tällä hetkellä toimii noin 2 miljoonaa aktiivisia myyjää maailmanlaajuisesti siellä. Eli paljon on myyjää, kilpailu on kovaa, ja se, että ajattelee, että hei, jos laitetaan meidän tuote tuohon Amazoniin, niin sitten yhtäkkiä myynti alkaa niin kuin nousemaan ihan pilviin. Se ei kyllä pidä paikkaansa. Että sun pitää ajatella se samalla tavalla, että jos sä lanseerat uuden verkkosivuston tai jos sä lanseerat uuden tuotteen, niin sun pitää tehdä niin kuin työtä sen eteen, että siitä tulee myyntiä. Tässä on Amazonin liikevaihdon kehitys, ja jos katsotaan 2019, niin niillä oli melkein 300 miljardia liikevaihtoa. Ja jos katsoo muut maat, niin Saksa, UK, Japani on ne isoimmat, ja sitten on muu maailmaa. Mutta Saksassa pelkästään ne möi 2019 22 miljardin edestä. Eli aika iso verkkokauppa. Tämä on sitten mun mielestä myös todella mielenkiintoista, että katso, että tuossa niinku oikealla kolumnilla on Amazonin julkaisuvuosi eri maihin, ja sitten on tuossa vuosikolumnissa on data
mistä se niin kuin markkinaosuus, minkälainen se on siinä vuonna. Ja jos katsoo esimerkiksi Jenkeissä, niin niillä on markkinaosuus koko maan verkkokauppabisneksestä 48%, kun sitten niin kuin UK:ssä niillä on 30%, Saksassa 27%. Mutta katsokaa se, että ne, vaikka ne on lanseerannut 9.8, niin se on kestänyt tosi pitkään niille saada kasvatettua se niin kuin business. Ja tämä on se, mikä eroaa Amazon muihin yrityksiin, on, että ne katsoo todella pitkäjänteisesti. Kun muu bisnekset tekee 3 vuoden strategiajakso, niin Amazon katsoo koko ajan 10-20 vuotta. Ja siksi mä en itse usko, että ne niin kuin yhdessä yössä tai ensimmäisen vuoden jälkeen tulee niin kuin Ruotsissa ottamaan niin kuin yli 10% tai 20% markkinaosuus. Mutta mä oon varma, että ne tulee tekemään sitä. Mutta se tulee kestämään vähän vuosia. Tässä on, jos katsoo niin kuin Amazonin vaikutus vähän, että 49% Jenkin niin kuin verkkokauppamyynnistä tapahtui Amazonista 2018, ja 2018 57% Jenkin verkkokaupa-alan kasvusta tuli Amazonista. Tämä kertoo vähän, että kuinka niin kuin oikeasti kovaa ne kasvaa. Ja sitten se, mikä myös, me tullaan kohta siihen, mitä mullistaa myös niin kuin digimarkkinointi kokonaan, on, että 49% USA:n kuluttajista käyttävät ensisijaisesti Amazon-tuotehakuja. Eli siellä ei googlata pelkästään, kuten Suomessa. Siellä käytetään Amazonia. Jees. Mennään sitten tähän seuraavan osioon, että mikä se tarkoittaa, että Amazon tulee niin kuin Ruotsiin ja myöhemmin sitten totta kai koko niin kuin Pohjoismaihin. Puhutaan usein tämmöisestä niin kuin Amazon-efektistä. Mä kerroin tässä, että Amazonin niin kuin kilpailuedut on just, että on niin kuin se alhaiset hinnat, laaja valikoima ja nopea toimitus. Eli mistä löydän tuotteen? Amazon. Kellä on paras hinta? Amazon. Milloin saan tuotteen? Huomenna tai jopa Jenkeissä niin kuin yhden päivän toimituksia on, jos sä oot Amazon Prime-asiakas. Amazon Prime on ehkä niin kuin maailmaan, mikä se on, parhaimpien niin kuin menestyviä niin kuin tämmöiseen kuluttaa, niin kuin, no, customer loyalty system, mikä se on nyt suomeksi. Ranta-asiakasohjelma. Just näin. Tämä niin kuin ruotsalainen ei ole helppoa tämä suomen kieli, mutta kyllä se pikkuhiljaa kehittyy. Hyvä. Sitten mitä tämä tarkoittaa sitten niin kuin ruotsalaisille? Miten niin kuin ruotsalaiset näkee Amazonia? Niin tässä on niin kuin, että katsoo, että yli 49% sanoo, että hyvin todennäköisesti tai todennäköisesti ostaa niin kuin Amazonista. Ja sitten något sannolikt 22%. Eli ruotsalaiset kuluttajat suhtautuu kyllä positiivisesti Amazonin tuloon Ruotsiin. No, onko tämä sitten niin kuin uhka vai onko tämä mahdollisuus? Meidän mielestä se on sekä että. Et otetaan huomioon sitä Amazon-efektiä ja sitten se, että Googlen tuottama liikenne siirtyy Amazoniin. Ja sitten kohta kerron teille, että miten digitaalinen markkinointi tulee niin kuin kallistumaan ja tuotteen katteet pienenee. Tästä puhuttiin jo, että 50% Googlen liikennestä katoaa. Se on tapahtunut Jenkeissä. Sitten tämä, että digimarkkinointikustannukset nousee, eli Amazonin kaksinkertainen puristus. Eli tulee niin kuin
korkeammat markkinointikustannukset, ja se tulee johtumaan siitä, että jos te mietitte, että Amazon, niillä on valtavat resurssit, miksi ne ei olisi myöskään maailman parhaimpia tekemään Google-mainontaa? Niillä on valtavat resurssit, ja sitten niillä on verkkokauppa, sivusto, ja siksi niillä on hyvät tuotetekstit sivulla, mikä tarkoittaa, että ne Googlen silmissä ovat relevantti sivusto kuluttajille, mikä tarkoittaa, että ne saa high quality score, eli Googlen mielestä hyvä sivusto. Ja se tarkoittaa myös, että teidän kaikkien muiden kilpailijoiden, joka yrittää samoilla avainsanoilla kilpailemaan, heidän liikenne kallistuu. Eli jos otetaan tämmöinen esimerkiksi, että CPC, eli cost per click, on 10 senttiä, ja CR, eli conversion rate, eli konversioaste, on 2%. Sitten 2%, eli customer acquisition cost, eli mitä se maksaa saadakseni yksi niin kuin ostoskuluttaja. Sitten on hinta on 20 €, kustannukset 12 €, ja sitten kate on 8. Niin se tuotto on tällä hetkellä, eli ennen Amazonin tuloa, sun tuotto on 3 € per myyty tuote. Mutta sitten, kun Amazon on tullut mukaan kuvioihin, niin yhtäkkiä sun CPC, eli cost per click, on tuplasti kalliimpi, eli 20 senttiä. Sun konversioaste on edelleen 2%, mutta tämä tarkoittaa, että sun customer acquisition cost on 10 €. Eli se, että Amazon tulee myös ottamaan haltuun Googlen mainontapuoli. Sitten tämä hinta ja sun kate ja tuotto on sitten, voi olla jopa miinuspuolella. Ja tämä on syy, miksi Amazon on oikeasti tärkeä miettiä, että mitä Amazon tarkoittaa meidän bisnekselle. Ja miten me voidaan, niin kun, ei pelkästään, että joo, hei, nyt mennään juostaan niin kun johtoryhmään tai hallituskokoukseen ja sanotaan, että hei, nyt pitäisi tehdä Amazon-strategia. Pitää miettiä, mitä Amazon tarkoittaa meidän bisnekseen. Pitää miettiä, miten otetaan se haltuun, miten me voidaan olla voittajia. Eli tämä on myös mahdollisuus. Amazon tuo erittäin paljon mahdollisuuksia. Voidaan kansainvälistyä Amazonin kautta. Voidaan saada uusia asiakkaita. Amazon on erittäin tärkeä katsoa. Niin kun, tämä on nyt valtava iso mahdollisuus. Nyt tuli meille erittäin iso uusi myyntikanava. Sitten tässä on yksi tämmöinen graafi, mikä on Dagens Industri Ruotsin lehdestä, että mitkä niin kuin alat tulemaan, mihin aloihin Amazon vaikuttaa eniten. Ja totta kai se riippuu myös, pitää katsoa ihan niin kuin bisneskohtaisesti, mutta voidaan katsoa, että matala riskimmät alat ovat tämmöisiä, joissa on niin kuin logistiikka on haasteellisempaa, eli päivittäistavarakauppaa, kalusteet, muoti ja niin kuin urheilu. Mutta sitten totta kai elektroniikka, kirjat, lelut, vitamiinit ja kaikki tämän tyyppisiä, missä niin kuin logistiikka on erittäin helppoa, niin sitten se on voi olla haastavampia. Mutta samalla yrityksillä, joilla on oma vahva brändi, niin siinä on valtavan iso potentiaali Amazonin kanssa, jos katsoo niin kuin koko kasvumarkkinointistrategiana ja Amazon on mukana osa siitä. Yes, sen sijaan, että yritetään ennustaa tulevaisuutta, täytyy valmistautua siihen. Kiitos mun puolesta. Yes. Kiitos Sebastian. Anteeksi Rebekka, kun keskeytän. Ennen kuin mennään seuraavaan aiheeseen, niin täältä oli tullut chatissa yksi kysymys Mikolta
tässä kysyy, että onko tämä pelkästään online-kauppaa, niin voisitko lyhyesti siihen vastata, ennen kuin mennään seuraavaan? Siis Amazon on kyllä pelkästään online-kauppaa, mutta totta kai Whole Foodsin ja Amazon Goon konseptien avulla ne on myös fyysisessä kaupassa. Ja varmaan se tulee laajentumaan, tuleeko se pohjoismaisiin, siinä en pysty ennustamaan, mutta Amazon on kyllä pelkästään online-verkkokauppa, niin kuin amazon.com, kyllä. Yes, all right, niin jatketaan. Eli käydään vielä tässä läpi, että kuinka Amazon-myynti toimii käytännössä. Sitten mä vielä sen jälkeen näytän vähän, että kuinka se Amazon-myynti aloitetaan, ja vielä loppuun annan muutamat vinkit, että kuinka sä pystyt Amazonissa myydä menestyksekkäästi, että mitä se vaatii. All right. Eli on todella tärkeää ymmärtää, että silloin kun lähtee Amazoniin, niin pelkästään tuotteen myyntiin asettaminen ei tule takaamaan tuloksia. Eli Amazonissa on todella tärkeää, että sä saat sen tuotteen, sun tuotteen nostettua sinne sen halutun hakutermin ensimmäisten hakutuloksien joukkoon. Eli mitä sillä mä tarkoitan, on se, että tässä on nyt esimerkki tällaisesta. Tässä on haettu nyt siis kypäriä, ja tässä näkyy vähän sitä ensimmäistä sivua, että täällä näkyy erilaisia kypäriä, joita eri kauppiaat myy. Niin se on todella tärkeää Amazonissa saada se tuote tälle ensimmäiselle sivulle ja mahdollisimman ylös niissä hakutuloksissa, sillä mikäli se ei ole siinä ensimmäisellä sivulla, niin se on vähän kuin sitä tuotetta ei olisi olemassakaan. Et harva menee sille toiselle tai kolmannelle sivulle selailemaan niitä tuotteita. Et vähän niin kuin Googlessa harva menee sinne toiselle ja kolmannelle sivulle myös selailemaan niitä tuloksia siellä. Sitten on myös ymmärrettävä Amazonissa tämä buy box -kilpailu. Eli Amazonissa on paljon, tai se ei ole rajoittanut yhtään niiden kauppiaiden tai myyjien määrää. Eli siellä voi olla myyjiä, jotka vaikka myy omia brändättyjä tuotteita, mutta sitten siellä voi olla myös sellaisia myyjiä, jotka myy sitten niinku ihan täyttä tai samanlaista tuotetta, mitä muutkin myyjät myy. Eli esimerkiksi tässä tapauksessa on tämä Marvelin palapeli, niin tätä palapeliä myy 19 eri kauppiasta tässä Amazon UK:ssa. Tämä on otettu siis UK:n markkinapaikasta. Ja tämä luo sitten kilpailua tästä buy boxista. Eli siinä tapauksessa, kun on kauppiaat, jotka myy samaa tuotetta, niin Amazon on luonut tällaisen säännön, että pelkästään yksi voittaa buy boxin. Ja mikä se buy box on, niin se on tuossa oikealla tuotelistauksen, eli kun avaat tuotteen, niin siinä oikealla on sellainen valkoinen ruutu, mistä sä pystyt lisäämään sen tuotteen ostoskoriin tai sitten siirtyy ihan suoraan checkouttiin. Ja 80% tai yli 80% myynneistä tulee tämän buy boxin kautta, eli se on todella tärkeää voittaa tämä buy boxi. Ja sehän on aika sellainen, niin kuin sitä oletetaan, että kun selailee jotain verkkokauppaa, niin sä pystyt lisäämään sen tuotteen sitten ostoskoriin, niin se on sitten todella tärkeää, että voittaa sitä buy boxia. Ja mistä sitten sen sun tuote löytyy, mikäli sä et voita sitä buy boxia, niin sitten sun tuote löytyy esimerkiksi tuossa buy boxin alla. Tässä tapauksessa näkyy toi new-kolumni, tuolla valkoinen ruutu, ja sitten other sellers-kolumni. Niin sieltä kun siirtyy toiselle sivulle, niin tulee tämmöiselle sivulle, missä kuluttaja pystyy vertailemaan hintoja ja eri toimitusvaihtoehtoja tälle tietylle tuotteelle. Eli tämä näkyy ne kaikki muut kauppiaat, jotka myy tätä tuotetta. Ja mikäli sä myyt sitten niinku ihan omaa brändättyä tuotetta, mitä muut kauppiaat tai myyjät ei myy Amazonissa, niin siinä tapauksessa sun pitäisi aina automaattisesti voittaa tämä buy boxi, että kun ei ole sitä kilpailua. Toki on ollut joitain tapauksia, missä
ihmiset, jotka just myy sellaista tuotetta, mitä muut ei myy, niin ne ei ole voittanut Buyboxia, jonka takia on just todella tärkeää ymmärtää, miten Amazonin algoritmi toimii ja mitkä tekijät vaikuttaa sen Buyboxin voittamiseen. Eli tosiaan Amazonin algoritmi, niin ensinnäkin Amazonin algoritmi toimii hieman samalla tavalla kuin Googlen algoritmi. Eli silloin kun se päättää, että mitkä tuotteet sijoitetaan sinne kärkipaikoille, niin se ottaa huomioon avainsanat eli päättäessään, että mitkä tulokset ovat sille haulle olennaisia. Eli toimii hieman samalla tavalla kuin Google, mutta Googlen ja Amazonin algoritmin keskeinen ero on kuitenkin se, että Amazon painottaa hyvin vahvasti tuotteen myyntihistoriaa, sitä ostotiheyttä ja konversioastetta päättäessään, että kuka myyjä voittaa sen buyboxin ja mitkä tuotteet nostetaan siellä sijoituksissa korkeammalle. Ja tosiaan nyt saattaa miettiä, miten sitten saa niitä kärkisijoja ja voittaa sitä buyboxia, kun lähtee vasta liikkeelle Amazonissa, niin siinä on sitten todella tärkeää keskittyä siihen, että saa sen konversioastetta niin kuin nostettua panostamalla esimerkiksi laadukkaisiin tuoteteksteihin. Toki, että ne on hakukoneoptimoitu, eli siellä on ne avainsanat siellä tuoteteksteissä, myös laadukkaat kuvat. Toki myös, että on kilpailukykyinen hinta ja myös kilpailukykyinen toimitusaika. Ja sit toki, että kerää vaikka arvosteluita sun muuta, niin sillä saa sitä niin kuin konversioastetta nostettua. Ja nämä tosiaan myös vaikuttaa hieman myös siihen Amazonin algoritmiin, että toki tämä myyntihistoria, ostotiheys ja konversioprosentti sekä ne avainsanat, niin ne on ihan niin kuin tärkeimpiä, mutta on sellaisia pieniä tekijöitä, jotka myös vaikuttaa siihen algoritmiin. Esimerkiksi, että Amazon seuraa kauppiaan suorituskykyä, eli sun on myös suoriutuva hyvin Amazonissa, eli pitää esimerkiksi aina lähettää tuotteet ajallaan, varmistaa, että on aina tuotteita varastossa. Myös Amazonilla on ehto, että pitää vastata asiakaskyselyihin 24 tunnin sisällä. Eli mikäli ei suoriudu tällaisista asioista hyvin, niin sitten se tilin terveys heikkenee ja sitten myös se sun tuotteen niin kuin orgaaninen sijoitus siellä hakutuloksissa myös heikkenee. Tosiaan Amazon algoritmi on siinä mielessä hieno juttu, että se luo sitten kumulatiivisen vaikutuksen, sit kun sä alat saamaan niitä myyntejä, että sit kun sä saat niitä myyntejä, niin sit se nostaa sitä tuotteen sijoitusta, ja sitten sen kautta sä saat enemmän näkyvyyttä, ja puolestaan enemmän liikennettä sinne tuotteen sivulle, ja siitä sitten enemmän myyntiä, joka sitten taas nostaa sitä orgaanista sijoitusta. Yes. Eli kuinka sitten Amazon myynti aloitetaan. Eli silloin kun olet tehnyt riittävästi markkinatutkimusta ja kilpailijatutkimusta, päättänyt, että millä tuotteella sä lähdet liikkeelle ja mihin markkinapaikkoihin, niin sitten on avattava Amazon-tili. Silloin kun sä avaat sen Amazon-tiliin, sulla on kaksi tällaista erilaista tilausta, joista sä voit valita. Eli on tällainen basic plani, jossa ei ole minkäänlaisia kuukausimaksuja, mutta sä maksat noin euron jokaisesta myydystä tuotteesta sit Amazonille. Tämä on kyllä aika rajoitettu pläni, eli tällä plänillä sulla ei ole oikeuksia buyboxiin, mainontaan, myynnin edistämiskeinoihin, raportteihin sekä analytiikkaan, ja siinä oli muitakin pieniä juttuja, tällä tilauksella on hieman vaikeaa lähteä liikkeelle, että mikäli haluaa just nauttia niistä isoista myyntivolyymeista, mitä voi saada Amazonista. Eli sitten on tämä toinen plani, tämä professional plan, niin tässä ei ole mitään avausmaksuja, mutta tässä tapauksessa maksetaan tällainen kuukausittainen jäsenmaksu 39 euroa. Ja tällä tilauksella sä saat oikeudet just kaikkiin, eli buyboxiin, mainontaan, myynnin edistämiskeinoihin, sun muuta. Tässä on tosiaan nyt siis Euroopan Amazon EU:n hinnat. Tosiaan silloin kun sä avaat, sanotaan nyt vaikka, että sä haluat lähteä vaikka Amazon
Saksaan, tai no, tässä tapauksessa Amazon Ruotsiin, niin sitten sä avaat yhden tilin, yhden tällaisen Amazon EU-tilin, ja sitten tällä tilillä sä saat oikeudet kaikkiin Amazon EU-markkinapaikkoihin, ja sit sä voit päättää, että mihin EU-markkinapaikkoihin sä haluat sit lähteä liikkeelle. Eli tuolla 39 euron kuukausittaisella jäsenmaksulla sä saat oikeudet sitten kaikkiin niihin Amazon EU-markkinapaikkoihin. Sitten on myös hyvä huomioida, että Amazonissa on tämmöinen lisäkulu, referral fee, ne kutsuu sitä, niin Amazon tosiaan perii sellaisen prosenttiosuuden, se on noin 10-15% luokkaa jokaisesta myydystä tuotteesta, ja se prosenttiosuus siis vaihtelee tuotekategorian mukaan, mutta se on yleensä noin 10-15% luokassa. Ja tästä ei kannata liikaa pelästyä, koska Amazonissa kuitenkin sä hyödynnät sitä Amazonin suurta liikennettä ja sitä suuria myyntivolyymeja, mitä sä voit saada. Ja sitä just, että kun jengi tulee sinne Amazonin markkinapaikalle tai sille verkkokauppa-alustalle, niin ne on siellä ihan niin kuin ostohousut jalassa ja valmiita ostamaan. Eli ne konversioasteet ovat myös yleensä korkeampia Amazonissa. Niin vaikka sun niin kuin prosentuaalinen kate saattaa olla pienempi Amazonissa, esimerkiksi vaikka omaa verkkokauppaa tai kivijalkamyymälää verrattuna, niin kuitenkin se euromääräinen kate kasvaa siinä, kun sä saat myytyä niitä isoja volyymeja. Yes. Ja sitten käydään läpi nämä varastointi- ja toimitusvaihtoehdot Amazonissa. Eli Amazonissa on kaksi vaihtoehtoa. Sä voit joko valita Fulfilled by Merchant-mallin, eli ton FBM, tai sitten Fulfilled by Amazon FBA-mallin. Eli Fulfilled by Merchantissa sä itse varastoit tuotteet ja lähetät ne sitten sille kuluttajalle, joka ostaa ne. Eli sä toisin sanoen käytät Amazonia pelkästään myyntialustana. Ja tää on siinä mielessä siis hyvä malli, että sulla on enemmän niinku kontrollia. Ja toki sit huono puoli on se, että hän voi mennä ehkä enemmän aikaa ja vaivaa sun puolelta, että kun pitää hoitaa palautukset ja asiakaskyselyt sun muuta. Ja sitten myös yksi ehkä isoimmista haittapuolista tässä on se, että kun Amazon ei tule suosimaan, tai Amazonin algoritmi ei tule suosimaan niinkään paljon tätä mallia, eli mitä pidempi toimitusaika sulla on siellä, niin Amazon ei tykkää siitä niin paljon, eli sit sun tuotteella ei ole todennäköisesti mahdollisesti niin hyviä mahdollisuuksia nousta siellä sinne kärkituloksiin, mikäli siellä on muita tuotteita, jotka käyttää tätä seuraavaa mallia, mihin mä tuun kohta, eli tätä FBA-mallia. Eli sillä voi olla vähän vaikea kilpailla sitten siihen, mikäli ei käytä Fulfilled by Amazonia, eli tätä seuraavaa. Eli sitten on tämä toinen vaihtoehto, tämä Fulfillment by Amazon FBA-malli, jossa sä lähetät ne tuotteet Amazonin omaan varastoon, ja sitten Amazon toimittaa nämä tuotteet sun puolesta. Tämä on todella hyvä vaihtoehto siinä mielessä, että just Amazonin algoritmi suosii tätä FBA-mallia, ja sä saat myös automaattisesti Prime-merkinnän sun tuotteelle. Eli Prime oli just se kanta-asiakasohjelma, josta Sebastian puhuikin tuossa aiemmin. Niin sillä Prime kanta-asiakasohjelmalla nämä Prime-jäsenet saa toimitukset yhden päivän sisällä ja tai yhden päivän kuluessa ja vielä ilmatteeksi. Niin ja nämä on tosi aktiivisia ostajia myös, niin sitten todennäköisesti se konversioastekin on korkeampi. Eli tosiaan siinä on kaksi hyvää, isoa hyvää puolta tässä mallissa. Et sit toki huonona puolena on se, että se sitoo pääomaa, ja tähän kuuluu myös varastointi- ja lähetyskulut, mitä sä sitten maksat Amazonille.
No niin. Sitten käydään vielä läpi, että kuinka sä pystyt menestyä Amazonissa. Eli kuten oli puhetta tuossa aiemmin, että Amazon tosiaan keskittyy vahvasti avainsanoihin silloin, kun se päättää, että mitkä tuotteet nostetaan sinne hakutuloksissa, sinne korkeimmille sijoituksille. Eli toisin sanoen sun on tehtävä tällaista niin kuin Amazon SEO:ta sun omille tuotteille tai tuotelistauksille. Eli tuotelistaus on siis se sun tuote, missä on ne tekstit ja kuvat sun muut. Eli tosiaan pitää just ne relevantit avainsanat lisätä sinne Amazon tai sun tuotteen tonne titleen, otsikkoon ja sitten myös sinne tuotteen tekstiin, ja sitä on jatkuvasti just optimoitava, eli pitää seurailla jatkuvasti, että se tuotelistaus on parhaimmassa kunnossa ja avainsanat ei jotenkin niin kuin ne hakuvolyymit ei muutu siellä ja että siellä on varmasti ne relevantit avainsanat. Sen lisäksi kun lähtee liikkeelle, niin ehdottomasti kannattaa lähteä käyttämään Amazonin sisäistä markkinointia. Eli tässä tapauksessa käytät hieman rahaa siihen, että sä saat sen sun tuotteen nostettua siellä hakutuloksissa ensimmäiselle sivulle ja etenkin sinne niin kärkisijoille. Et esimerkiksi tässä tapauksessa näkee nämä kypärät taas jälleen, niin tuossa punaisen boksin sisällä noin 4 kypärää, niin nämä on siis mainoksia. Ja nämä on siis päässyt ihan tuonne kärkisijoille, ja kuluttajat ei välttämättä huomaa edes, että nämä on siis mainoksia, vaan ihan, niin kuin, ihan siis orgaanisia tuotteita. Ja tällä just saa enemmän sitä näkyvyyttä sille sun tuotteelle ja todennäköisesti enemmän sitä liikennettä ja myyntiä sinne. Ja tämä Amazon sisäinen markkinointi myös on todella hyödyllistä siinä mielessä, että aina kun sä saat sitä myyntiä sen markkinoinnin kautta, niin sitten se puolestaan aina nostaa sen tuotteen orgaanista sijoitusta myös siellä hakutuloksissa. Eli Amazon alkaa tajua, että katsos, että tämä tuote saa paljon myyntiä, että on varmasti hyvä tuote, että nostetaan tätä sitten niissä hakutuloksissa. Sitten tosiaan myynnin edistämiskeinoja kannattaa hyödyntää aina tarvittaessa. Esimerkiksi kun lähtee liikkeelle, niin voi vaikka tarjota kuluttajille sellaisen euromääräisen tai prosentuaalisen alennuksen sun tuotteesta. Eli sä voit sellaisella niin kuin kupongilla, jotta sä saat varmasti sitä tuotetta sitten myytyä. Ja myös jos sä käytät vaikka FBA:ta, niin sun tuotteet saa sen automaattisen Prime-merkinnän, joten sitten se tuote saa osallistua tällaisiin niin kuin Prime-päiviin, eli Prime Day-tyyppisiin alennuseventteihin. Eli ne on vähän niin kuin Black Friday-tapaisia, missä yhden päivän sulla on tuote siellä alennuksessa, ja tosiaan kun nämä Prime-asiakkaat onkin niin aktiivisia ostajia, niin sitten ne ostaa ihan hirveästi, ja parhaimmillaan sä voit saada kyllä todella paljon myyntiä sen yhden päivän aikana, joka sitten luo taas sen, että kun sä saat sitä myyntihistoriaa tai myyntidataa sinne sun tuotteelle, niin sitten Amazon tulee taas huomaamaan, että katos, että tämä tuote niin kuin myy hyvin, että tämä on varmasti hyvä tuote, niin nostetaan sitä taas siellä orgaanisissa tuloksissa. Niin se on se, että se on hyvä boostaus sille orgaaniselle sijoitukselle sun tuotteelle. Sitten tosiaan Amazon suosii tai tykkää tuotteista, joilla on tuotearvosteluita ja sitten toki myös hyviä tuotearvosteluita. Ja eli tässä on todella tärkeää, että aina kun sä saat myytyä sen tuotteen siellä, niin sit sä aina lähetät mailin perään ja sellaisen niin kuin arvostelumailin
mailin perään. Se tapahtuu sit sun oman tilin kautta aina, se on vähän manuaalinen homma, eli sitä ei niin kuin voi automatisoida sen Amazonin puolella. Eli sun, tää sun tilillä sitten aina, kun sä myyt sen tuotteen, niin sit sä painat yhtä nappulaa siitä ja sit se lähettää tuotearvostelu mailin perään. Ja tämä on tosiaan siis Amazon rajoittaa tosi vahvasti myös, että mitä siinä niin kuin mailissä saa sanoa, että ei saa niin kuin yrittää kalastella niitä arvosteluita, että se pitää olla tosi neutraali. Mutta tosiaan sit kun saa niitä arvosteluita, että panostaa siihen ja sitten mielellään saa niitä hyviäkin arvosteluita, niin sitten Amazon taas tykkää siitä ja sitten boostailee sitä sun tuotetta siellä sijoituksissa, ja siitä on myös korkeampi todennäköisyys voittaa sitä buy boxia. Ja ihan loppuun vielä, niin on todella tärkeää ymmärtää, että Amazon myynti vaatii jatkuvaa ylläpitoa ja optimointia. Eli Amazon on todella dynaaminen markkinapaikka. Siellä tapahtuu kaikenlaista. Amazonin algoritmikin muuttuu jatkuvasti, eli sun on pysyttävä pelissä mukana jatkuvasti. Ja mitä mä tarkoitan niin kuin myös dynaamisella markkinapaikalla on se, että Amazon saattaa se saattaa päättää omia juttuja siellä, että saattaa yhtäkkiä vaikka päättää, että sun tuote ei sovikkaa tähän tuotekategoriaan, että vaihdetaan se tuote toiseen tuotekategoriaan, niin sitten se voi vähän sekoittaa sitä kaikkea sun toimintaa siellä, tai Amazon voi yhtäkkiä päättää, että mä en hyväksykään tätä tuotetta, että otetaan se listaus pois ja näin. Ja sitten tosiaan Amazon vaatii myös sitä buyboxin valvontaa, eli mikäli kilpailet siitä buyboxista, niin sitä pitää jatkuvasti valvoa, pitää tehdä niitä optimointitoimenpiteitä, pitää jatkuvasti valvoa tuotelistauksen laatua, että se ei heikkene millään. Ja sitten toki, mitä mä sanoin tuossa aiemmin, että pitää huolehtia siitä tilin terveydestä, että siellä on että vastaa just niihin asiakaskyselyihin ja varmistaa, että aina lähettää tuotteet ajoissa sun muuta. Niin tosiaan, jos on valmis käyttämään aikaa ja vaivaa tähän, niin sit kyllä Amazonissa voit kyllä siellä niin kuin menestyä tosi, tosi paljon. Eli just sitä, kun sinne jengi tulee ostohousut jalassa ja mikäli teet siellä asioita oikein, eli saat sen tuotteen nostettua siinä orgaanisissa tuloksissa, niin sä voit kyllä saada tosi, tosi hienoja myyntejä Amazonin kautta. Ja tosiaan tässä on vielä meidän Generon Amazon tällainen räätälöity palvelupaketti. Eli meillä me tehdään aika lailla kaikkia Amazoniin liittyen. Eli mikäli sä oot vaikka nyt vasta lähdössä liikkeelle Amazonin suhteen, niin me luodaan teille Amazon-strategia. Eli meillä on sellainen Amazon-työkalu, mitä me käytetään, jolla me pystytään tehdä markkina-analyysiä, kilpailuanalyysiä ja sitten katsella vähän sitä just niitä hinnoittelumenetelmiä, mitä kilpailijat tai minkälaiset niin kuin hinnat niillä on, ja ylipäätään sitten löytää ne potentiaaliset tuotteet, joilla lähtee sitten myymään johonkin tai moneen markkinapaikkaan. Eli Amazonissa on todella, todella tärkeää, että ennen kuin sä lähdet liikkeelle, niin sun on oikeasti tehtävä tosi paljon sitä markkinatutkimusta, tai ei ehkä välttis paljon, mutta ainakin todella syvällisesti sitä, että sä löydät ne oikeat markkinapaikat ja tiedät, että missä markkinapaikassa sun tuotteella on sitten se suurin potentiaali. Eli se tuotteen potentiaali vaikuttaa vahvasti siihen sun menestykseen myös Amazonissa. Sitten meillä on myös tosiaan myynnissä autetaan, eli luodaan tilit, autetaan siinä, tehdään tuotelistaukset, luodaan hakutermianalyysit ja hakukone optimoidaan ne tuotteet, että ne varmasti sitten nousee siellä hakutuloksissa. Ja sitten myös ihmisille, jotka mahdollisesti on jo vaikka Amazonissa, mutta tarvitsee vielä lisäboostia, niin meillä on myös markkinointipalvelut, että me ollaan kuitenkin growth hacking firma, growth marketing firma, niin markkinointi on ihan meidän niin kuin spesialiteetti etenkin, niin me just
julkaistaan mainokset siellä, jatkuvasti ylläpidetään niitä ja optimoidaan. Eli markkinoinnissa pitää, markkinointi ei toimi vaan silleen, että pistää sen vaan pyörii sen adsin, vaan sitä pitää niin kuin jatkuvasti seurailla ja optimoida. Ja sitten tosiaan tarvittaessa myynnin edistämistä voidaan tehdä myös. Ja sitten vielä toki loppuun, kuten oli just puhetta, että Amazon vaatii sitä jatkuvaa ylläpitoa. Eli siellä sitten me autetaan siinä, että mikäli teillä ei ole niin paljon aikaa huolehtia Amazonista, niin ylläpidetään sitä tiliä siellä ja tehdään niitä optimointitoimenpiteitä ja valvotaan tuotelistauksien laatua ja buyboxia sun muuta. Eli tämmöinen paketti meillä on. Ja tosiaan, mikäli just kiinnostaa Amazon ja haluatte just aloittaa oikeastaan keskusteluita ja kartoittaa teidän omia mahdollisuuksia Amazonissa, tai kenties jos olette jo Amazonissa, niin kaipaatte vähän sellaista lisäboostia siihen myyntiin, niin me mielellään kyllä keskustellaan teidän kanssa. Eli ottakaa sitten ihmeessä yhteyttä Sebastianiin. Tässä on Sebastianin puhelinnumero ja Sebastianin maili. Saisikohan myös itse Sebastian myös linkitettyä sen. Meillä on me voitaisiin laittaa myös linkki tuonne Notes-osioon, tämän webinaarin Notes-osioon, no niin, sinne se meni. Niin siellä on nyt siis linkki meidän just tähän Amazon-palvelut-sivulle, niin siellä on yhteydenottolomake, eli sen sijaan, ettei pitää ottaa nyt ylös nämä meidän yhteystiedot, niin jättäkää vaan teidän yhteystiedot sitten sinne sivulle, niin me otetaan sitten yhteyttä teihin ja voidaan sitten jatkaa keskusteluja siellä. All right. Tämä on sitten meidän osio on tehty, niin jos on jotain kysymyksiä, niin mielellään vastaillaan, pyritään vastaamaan kaikkiin kysymyksiin vielä. Näköjään meillä on vähän aikaa. Jes, hienoa. Iso kiitos Sebastian ja Rebekka, mahtava esiotus. Ja kyllä tässä tulee heti mieleen sitä, että olipa paljon mitä ei tästä Amazonista tiedetty ja hyvä esitys tosiaan. Onkin tullut paljon kysymyksiä tuohon chattiin ja käydään niitä heti läpi. Niitä kysyä saa ja pitää. Mikolta taas tullut hyvä kysymys, että milloin Ruotsin kauppa avautuu ja milloin arvioitte toimitusten alkavan Suomeen? No mä ainakin, mitä mä oon nyt lukenut oikeastaan, niin ihmiset epäilee, tai Amazon on tosi siis salamyhkäinen aina siinä, kun se julkaisee uuden markkinapaikan, eli Amazon ei ole antanut sellaista tiettyä päivämäärää, milloin ne avaa sen Amazon Ruotsi -verkkokaupan. Mä kävin myös katsoa Amazonin tältä omalta tililtäni, että se Amazon Ruotsi ei ole vielä lisätty sinne Amazon EU-tilin alle, mutta on ollut puhetta tai niinku spekulaatiota siitä, että silloin kun tulee tämä Amazon Prime Day, joka oli nyt, oliko se nyt 5. lokakuuta, niin epäillään, että sen Prime Dayn yhteydessä myös sit se Amazon Ruotsin markkinapaikka avautuu. Ja ainakin historian perusteella, kun esimerkiksi Amazon Hollanti avautui, niin siinä kesti just kaksi kuukautta siitä, kun ne ilmoitti asiasta, niin 2 kuukautta kesti, kun ne sai sen verkkokaupan sit avattua. Eli toi Prime Day saattaa olla aika niin kuin lupaava ajankohta, jolloin se aukeaa. Ja siitä, että miten ne sitten tulee Suomeen, niin en osaa. Se on kyllä vaikea ennustaa, mutta paljon asiantuntijoita on ennustanut, että varmaan noin vuoden sisällä ne alkaa niin kuin myymään Suomeen. Vaikea ennustaa tarkkaan, koska ne on semmoinen yritys, joka ei halua kertoa melkein mitään ennen kuin se oikeasti tapahtuu. Ne haluaa sen pitää se sillä tavalla. Aivan. Hienoa. Ja myös Lauralta on tullut hyvä kysymys, että onko kaikki Amazonin tuotteet niin sanotusti varastotuotteita vai onko jollain tuotteella myös pidempiä toimitusaikoja?
Joo, eli sekä että. Eli kyllä siellä on oikein paljon myös niitä myyjiä, jotka myy FBM-mallilla, eli myy omasta varastosta. Että siellä on sekä että. Ja lisäkysymys ehkä siihen, että onko teillä tietoa siitä, että kuinka hyvin niin kuin tämmöiset tuotteet sitten myy, että kuinka hyvin menestytään niin kuin tämän mallin kautta yleensä Amazonissa? Se on kyllä vaikea ennustaa, tai niin kuin yleiskäsitys siitä, vaan pitää kyllä katsoa spesifisti siihen niin kuin bisnekseen, mutta Amazonissa myydään ihan, siinä myydään melkein kaikkea, ihan niin kuin vai esimerkiksi ikkunat myydään Amazonissa myös. Aivan. Hienoa, kiitos. Ja sitten jatketaan kysymysten kanssa tässä, että Reijo tuossa kysyy, että miten voit erottua ja pärjätä suomalaisilla tuotteilla Amazonin, kun et pysty lähtemään mukaan hintakilpailuun. Ja kieltämättä niin kuin tässä tulee vähän niin kuin ehkä se fiiliskin, että paljon niin kuin perustuu tuohon hintaan, kun siinä voidaan laajasti verrata eri toimittajia näin kätevästi, niin mikä on tämä vastaus tähän? Jos on, niin kun, on oma brändi, siis jos nyt on kyse semmoisesta, että on oma brändi, niin sitten totta kai se lähtee siitä, että mikä on sun tuotteen tai brändin kilpailuetu muihin verrattuna. Ja sitten pitää luoda tosi vahva, selkeä niin kun viesti, konsepti, ja sitten lähtee rakentamaan, niin kun mä sanon, että pitää olla niin kun omnichannel-ajattelu, että on oma verkkokaupan lisäksi Amazon on loistava myyntipaikka, mutta myös niin kun oma verkkokauppa, tai jos on tällä hetkellä, tai jos se ei ole, niin sitten pitää miettiä, että miksi ei ole oma verkkokauppa. Jos on vaan mahdollista, niin se on niin kuin verkkokauppabisnes ylipäätänsä. Se, mikä on niin kuin hyvä Amazonin kanssa, on, että se ennustetaan, että verkkokauppabisnes tulee myöskin niin kuin varsinkin lyhyellä tähtäimellä niin kuin nousemaan, että kaikki ovat voittajia niin kuin lyhytjänteisesti. Mutta sitten totta kai Amazon tulee alkaa syömään myöhemmin. Mutta ennustetaan, että kaikki ovat voittajia alussa, koska verkkokauppabisneksestä tullaan puhumaan niin paljon enemmän, ja se nähdään jo nyt tällä hetkellä, että näin se on. Aivan, eli asia on todellakin niin, että Amazonissa ei ole ainoastaan niitä kuluttajia, joka katsoo halvimmat hinnat, vaan myös oikeasti etsii niitä hyviä tuotteita ja laadukkaita. Kyllä, ilman muuta. Joo. Hienoa. Sitten vielä Kimmolta kysymys, että onko Amazon pelkkä tuoteverkkokauppa vai onko siellä mahdollisuutta jonkinlaisen subscription myyntiin? Niin vastaus myös siihen, kiitos. Mikä se oli, mihin myyntiin? Esimerkiksi jonkinlaisen subscription myyntiin tai vastaavaa. Kyllä siellä on, siis sä voit luoda sun tuotteelle sellaisen subscription mahdollisuuden, että en tiedä, sanotaan vaikka, että myy jotain hammasharjaa tai jotain sellaista, ei ehkä ole ihan paras tuote, mutta silleen, että sä pystyt luoda siellä semmoisen niin kuin subscription-mallin, että voisit 3 kuukauden välein sitten niin kuin tilata se uudestaan tai saat sen tilauksen uudestaan, että siellä on semmoinen mahdollisuus. Yes. Mutta siis tuotekauppa se kyllä on, että ei myydä palveluita. Aivan, kiitos Rebekka. Ja sitten vielä Mikolta, niin mitkä B2B-kaupan tuotekategoriot ovat myyneet muilla Euroopan markkinoilla Amazonissa? Et teillä oli alussa kalvo, jossa tuotekategorioita kuluttajilla oli lueteltu, niin jos verrataan siihen, niin mitkä ovat sellaisia tuotekategorioita B2B-puolella, jotka ovat menestyneet? Joo, meillä todella hyvä kysymys. Meillä ei ole itsellämme tuollaista tietoa, että me osattaisiin sanoa, että miten just ne B2B-kaupan tuotekategoriat ovat myyneet siellä Euroopan markkinoilla. Et sen toki myös niin kun saa aika nopealla googlettelulla varmasti sitten sen tiedon sitten, että
Että ikävä kyllä ainakaan niin kuin tässä heti en pysty vastaamaan tuohon kysymykseen. Kyllä, mutta se tarkoittaa, että se oli Mikolta erittäin hyvä kysymys ja tähän varmasti voidaan sitten palata tuota myöhemmin vielä. Ilman muuta, joo. Ehdottomasti. Hienoa. Todella hyviä kysymyksiä tuossa tulee ja saa, meillä on vielä vähän aikaa, niin saa esittää niitä lisääkin, jos näitä tulee. Itselle tuli mieleen ihan se, että tässä kieltämättä tulee ehkä monelle se fiilis, että on todella paljon, mitä pitäisi osata, on paljon, mitä pitäisi tehdä. Ja hienoa tietenkin kuulla, että teiltä saa sen avun, jos sitä tarvitsee, mutta mitä niin kuin yritys, jolla nyt on rajalliset resurssit, niin jos tässä miettii, että kannattaako tähän nyt heti satsata vai pikkasen odottaa vielä ja miettiä, että mihin se kallistuu, niin mikä on sellainen niin kuin yleinen viesti heille? Kyllä mä sanoisin, että jos on rajalliset resurssit, mutta jos on tuote, jossa on kova halua kansainvälistyä tai jos niin kuin näkee, että se voi Amazonin tulo pohjoismaisiin vaikuttaa niin kuin sun tuotteiden myyntiin, niin kyllä mä laittaisin kaikki illat ja yöt siihen opiskelemaan niin kuin Amazonia. Aivan. Eli omaa aikaa kannattaa siihen. Kyllä se on niin merkittävä pelaaja kuitenkin, niin kannattaa kyllä niin kuin oikeasti laittaa aikaa resursseja siihen. Joo, ja sitten vielä semmoinenkin juttu, että nyt kun Amazon Ruotsi tulee, niin on tämmöinen arvaus, että siellä ei tule olemaan niin paljon sellaisia niin kuin ammattimaisia myyjiä heti alkuun liikkeellä. Eli ne niin kuin ammattimaiset myyjät, jotka panostaa siellä Amazoniin tosi vahvasti ja just jatkuvasti valvoo niitä tuotelistauksia ja niin kuin panostaa siihen, että saa sen tuotteen nostettua sinne hakutulokseen kärkeen, niin ne tulee todennäköisesti panostamaan, siis tämä on vain arvaus, että ei voi tietää, mutta ne tulee todennäköisesti panostamaan sitten omaan markkinaansa, eli vaikka niin kuin Amazon Saksaan sanotaan vaikka, että mikäli lähtee heti sit liikkeelle, kun Amazon Ruotsi sitten tulee, niin sulla on siinä mielessä niin kuin etulyöntiasema, ja sä saat niin kuin saat sitä parempaa näkyvyyttä ja mikäli teet asioita siellä oikein ja lähdet panostamaan siinä kunnolla, niin sitten sun tuote saa nousee siellä tuotesijoituksessa, saa sitä myyntiä ja sitten saat sitä myyntihistoriaa sinne jo valmiiksi ennen kuin tulee lisää kilpailua sit sinne markkinapaikalle. Hienoa, loistava vastaus. Ja vielä on tullut yksi kysymys Joonakselta. Miettiä, että millaisena näette tuoretuotteiden mahdollisuuden Amazonissa ja millä aikajänteellä. Että säilyvyys ja logistiikka tietysti haasteellisia, mutta itse näen, että ehkä Amazon on se, joka pystyy logistiikan ottamaan haltuun. Suomessa väitteiskauppa ei siihen toistaiseksi ole kyennyt. Niin tämä oli erittäin hyvä kysymys. Mitä näette tämän asian? Joo, kyllä tuo on erittäin hyvä kysymys ja kyllä mä uskon, että se tulee, mä en näe, että niin kuin lyhyellä tähtäimellä Amazonkaan ottaa se haltuun. Ne rakentaa Ruotsiin, tai niin kuin Eskilstyna on se niin kuin varasto ja sieltä käsin ne tulee niin kuin nyt ensisijaisesti, totta kai niin kuin kumppaneiden kautta tulee laajentamaan, mutta kyllä mä uskon, että toi kestää vielä jotain vuosia ennen kuin ne ottaa haltuun toi tuore niin kuin kategoria. Totta kai Amazon Go ja Whole Foods-konseptilla ne tulee varmasti laajentamaan se niin kuin Eurooppaan enemmän. Ja sitä kautta, siinä vaiheessa kun ne sen niin kuin laajentuminen mukaan, niin sitten ne ottaa sen haltuun. Kyllä. Eli seurataan tilannetta ja tämä onkin sanomattakin selvää, että kyllä tässä Amazonin tulo Pohjoismaan ja vahvemmin niin kuin Eurooppaan ylipäätänsä tulee tietyllä tapaa niin kuin mullistamaan nämä meidänkin markkinat. Aika olen nyt lopussa, eli tässä nyt niin kuin kiitetään
Erityisesti Sebastian ja Jare Vekkaan näistä tästä hienosta esityksestä. Kiitos myös yleisölle hyvistä kysymyksistä. Tästä tulikin hyvää keskustelua. Tiedotti kaikille, että laitamme teille palautekyselyn tämän webinaarin jälkeen. Toivomme, että käytätte siihen pari minuuttia ajastanne. Ja palaute näin on tietenkin, ja mahdolliset uudet ideanne ovat meille tärkeitä. Ja webinaarit meillä jatkuu ensi viikolla tiistaina 29.9. kello 9. Silloin kerromme mahdollisuuksista Keski-Euroopasta, niin teoret tulla mukaan myös siihen. Ja tullaan tietenkin jatkamaan näitä webinaareita myös syksyllä. Niin jos on toivomuksia eri aiheista, niin myös palautelovakkeen kautta pystyy antamaan niistä ehdotuksia. Ja muistakaa nyt, että olkaa tosiaan yhteydessä Sebastianiin ja Rebekkaan, mitä tulee kysymyksiä meille voi sitten myös niitä esittää. Mutta lopetetaan tähän. Oli loistava webinaari. Kiitos kaikille osallistujille. No niin. Moi. Kiitos kaikille. Kiitos. Moi.